Tässä on italialainen Claudia. Hän korvaa äitiyslomalla olevaa sihteeriä. Marek on puolalainen. Hän on saanut lyhyen tietokoneohjelmointityön. Brittiläinen Andrew sai pitkän työttömyysjakson jälkeen töitä rakennustyömaalta, missä hän on nyt työskennellyt jo kuukausia. Näitä kolmea eurooppalaista yhdistää yksi asia. He ovat kaikki vuokratyöntekijöitä. Tänä päivänä miljoonat eurooppalaiset hyödyntävät vuokratyön joustavuutta. Claudialla, Marekilla ja Andrewlla on myös yhteinen huoli. Voidaanko heitä vaatia työskentelemään huonommilla ehdoilla kuin jos he tekisivät samoja töitä yrityksen oikeina työntekijöinä? Vastaus on ei. EU-laki suojelee vuokratyöntekijöitä ja takaa, että heitä kohdellaan yhdenvertaisesti. Laki takaa heille samat oikeudet ja työolot kuin yritysten suoraan palkkaamille työntekijöille. Se koskee palkkoja, työaikoja, taukoja, lepoaikoja, lomia ja syrjinnän vastaisia toimia. Vuokratyöntekijöillä on samat tarpeet kuin muillakin työntekijöillä, joten heillä on oltava oikeus käyttää työntekijäpalveluita, kuten ruokalapalveluita sekä lastenhoito- ja kuljetusjärjestelyjä, siinä missä työtovereillaankin. Myös mahdollisuuksia saada koulutusta on parannettava. Vuokratyöntekijöillä on myös oltava mahdollisuus löytää vakituista työtä, joten heille on kerrottava vapaista työpaikoista yrityksessä, jossa he työskentelevät. Joissain maissa vuokratyöehdoista neuvottelevat työnantajien ja työntekijöiden edustajat, mutta vuokratyöntekijöiden suojelusta on joka tapauksessa aina huolehdittava. Jokaisella EU-valtiolla on tietenkin myös oma lainsäädäntönsä. EU-lain tehtävänä on asettaa perusoikeudet, joiden on toteuduttava. Turvaa vuokratyöntekijöille. Joustavuutta yrityksille.